niin, morjesta pöytään taas Sapan videoblogin seuraajat. Täällä on tuossa Mikko äänessä vähän flunssa runtelemana, mutta mitäpä sitä jalkapallon eteen mies tekisi. Tänään otetaan vähän kuulumisia tuolta Sapan henkilöstöpuolelta. Siellä on haastattelua tulossa puheenjohtaja Savolaisen Penalta ja sitten junioripuolen valmennuksesta otettiin Vehviläisen Ville tuohon kertomaan vähän kuulumisia, että mitä on Sapan juniorityö. Edustuksen puolelta ollaan saatu jo kautta vähän käyntiin siinä mielessä, että ollaan pari harkkamatsia käyty pelailemassa tuolla Mikkeli Urpolan tekonurmella. Ensin käytiin tuossa maaliskuun lopussa pelaamassa Ristinan palloa vastaan. Sieltä pelattiin 1-1 tasapeli ja sitten sen jälkeen oli tuossa huhtikuun ensimmäisenä viikonloppuna pelattiin Mikkelilästä FC 84 vastaan ja nehän sitten jallitti meitä siellä 5-2. Mutta ei siinä tainnut laittaa päätä pensaaseen, se oli ihan hyvä ja ryhdikäs esitys niiltä kavereilta, ketä siellä oli pelaamassa. Tosiaan sarjan alku on tässä 2,5 viikkoa aikaa noin ja alkaa pikkuhiljaa kiima nousta niin sanotusti tuossa jalkapalloilija arjessa ja saatu veikkausliikat sun muut pyörähtämään jo käyntiin, että riittää kesälle tekemistä. Juniorit ollaan saatu kans pihalle tuolta Kurkkuhallin kätköistä ja ne on niitä vähän morjistellaan tänään tuossa hiekan päässä ja katsellaan mikä niillä on meininki siellä treeneissä. Noniin, Savolaisen Penaa. Kerroppas pikkusen omaa Sapaa historia, mikä mies ja mistä tullut ja mitä teet? Sapaa historia. Tulin töihin tänne vuonna 2004 tänne Pieksämäelle ja pelasin silloin vielä muualla, mutta aloin käymään jo tässä paikallisen edustusjoukkueen reeneissä, kun täällä kerta olin ja tutustuin sitä kautta pelaajiin ja ihmisiin ja sitten heti seuraavalla kaudella siirryin jo Sapaan pelaamaan kolmosdivariin silloin 2005. Ja siitä eteenpäin, aina kun on Suomessa ollut, niin on pelannut Sapassa. Mikä on sulla toimenkuva seurassa tällä hetkellä, esimerkiksi puheenjohtajahommia? Puheenjohtaja, rahastonhoitaja, kaikkea mahdollista niin kuin näin pienessä seurassa yleensä vähän tehdään ristihommia. Mutta onneksi on nyt tullut paljon aktiivista porukkaa, että on pystynyt olemaan oikeasti puheenjohtaja ja rahastonhoitaja. Kerros pikkasen Sapan noista juniorimääristä ja minkä verran Sapassa on harrastajia ja kannattajia? No meillä on jäsenmäärä on noin 200 kaiken kaikkiaan. Se jäsenistä junnuja on semmoinen noin 100, vähän yli. Se on nyt viime vuodet pysynyt aika paljon samana. Hieman pientä nousua tullut nyt noiden tyttöjen aktivoitumisen myötä, mutta siellä ehkä olisi se suurin kasvupotentiaali jatkossakin. Eli ihan hyviä määriä kuitenkin talousalueeseen nähden. Kyllä, mutta tietysti varmaan mahtuu lisääkin. Niin, totta kai. Siis talousalueeseen nähden nimenomaan, että tämähän on muuten tämmöinen vähän muuttotappioalue, niin siihen nähden ollaan pystytty edes se, että ollaan pidetty ne samana, niin on mun mielestä jonkinlainen saavutus. Miten sitten tuo Sapaa seura voi muuten niin kuin? No meillähän oli vähän tuossa suuria suunnitelmia muutama vuosi sitten ja palkattiin parina vuonna, toisena vuonna osa-aikaisesti ja toisena vähän päätoimisemmin henkilö hoitamaan seura-asioita ja se oikeastaan veti ton talouden aika huonoon kuntoon, koska tämmösen ry:n mahdollisuudet palkata ja maksaa palkkoja ja sivukuluja aika rajalliset, niin jäi aika paljon ei nyt velkaa, mutta laskuja jouduttiin siirtämään eteenpäin ja sovittelemaan näitä maksuaikoja ja muuta, mutta siitä ollaan nyt onneksi päästy, että ne on mennyt aikaa, että ollaan niin sanotusti plus-miinus nolla tilanteessa, mikä on oikeastaan ihan loistavaa. Lisää tukijoita varmaan saa aina tulla ja lisää harrastajia. Siis totta kai, eihän tätä muuten tätä hommaa tekisi, jos ei olisi tavoite jossain vähän pidemmällä kuin missä ollaan tällä hetkellä. Onko luotu seuran puolesta mitään virallisia tavoitteita esimerkiksi edustusjoukkueen pelillisille otteille? No edustusjoukkueen tavoite on ollut jo pitkään pelata hyvällä kolmosdivarin tasolla. Ja tällä hetkellähän ollaan nelosdivarissa, että siinä on mun mielestä semmoinen ihan selkeä tavoite nyt lähivuosille, miksei jo tälle vuodelle. Hyvä, kerropa sitten vielä pieksämäkeläisille, minkä takia kannattaa ruveta pelaamaan jalkapalloa ja tulla nimenomaan Sapaan. No tuolla taustalla pyörii junnureenit ja
ei tuolla kovin monta murjottavaa naamaa näy kentällä, että siinä on jo mun mielestä yksi isoin syy. Toinen on se, että lapset liikkuu. Niin sehän on jo nykyaikana, kun valitetaan siitä, että lapset ei liiku, niin kyllähän tuolla nyt porukka riehumalla saa ainakin hien, jos ei muuta. Ja onhan futis nyt tietysti maailman hienoin laji. No niin, nyt ollaan päästy hiekan päähän katselemaan, täällä on Sapaan 03-set. 03 syntyneet junnut treenailemassa ja otetaan ihan pian tuosta treeniä päätteeksi Vehviläisen Ville haastattelu, että miltä se juniorityö Sapassa näyttää. Kerropas pikkusen katselijoille tässä, että mikä sun oma Sapaan historia, ainakin väriä tunnustat kovasti. Joo, varmaan jostain H-junnuista vuonna 87-vuotiaista. Pelasin silleen parikymppiseksi ja sitten pari vuotta saatiin rokkia ja sitten taas edustusjoukkueessa meni useampia vuosia. Nyt on viime kesä oli ensimmäinen kesä, etten pelannut. Junnuja on valmentanut tässä nyt olisinkin kuin 5 vuotta. Te on ihan hyvä näkemys tähän Savon pallon historiaan ja muuhun. Kyllä, tää on itselle rakas seurasta. Minkälaiseksi sä luonnehit Sapaan juniorimyllytoiminnan yleisellä tasolla? Että minkälainen toimintaperiaate teillä tässä on tässä junioritoiminnassa? No minusta tässä viime vuosina on aika hyvin saatu, että vanhempia junnuja meillä ei nyt ihan viime vuosina ollut, mutta nyt on se ketju sillä lailla, että on niin kuin 00-01-02 on yhdistetty joukko, mikä on se vanhemmat. Siinä on 14-vuotiaat tai täällä vanhempia. Sitten 03-osia on oma joukko, 04-osia, 05-osia, 06-osia. Tänä vuonna perustetaan 07. Ja meillä on aina ollut se keväällä nyt muutaman vuoden perinne ollut se esikoululaisten jalkapallopäivä. Ja siellä on ollut toistaistaan eskaria. Melkein kaikki pyöksymään eskarit ja siitä ollaan aina sitten saatu muodostettua se ikäryhmän joukko. Se on ollut hyvä systeemi ja tänäkin vuonna on tarkoitus järjestää. Hyvä. Miten pääsee nuori jalkapalloileva lapsi mukaan Sapaan toimintaan helpoiten? No tulemalla kentälle, jos menee savonpallo.comiin, niin siellä minun tietääkseni on joukkueiden yhteistyötä ja kysyjälle, että milloin on reenejä. Tulee, että meilläkin oli äsken 03 reenit, niin siellä oli yksi uusi poika oli reenissä. Että vaikka 03:stakin ollaanko 4 vai 5 vuotta reenattu jo yhdessä, niin siltikin mahtuu uusia mukaan. Että ei mitään. Kaikki on tervetulleet. Mitä sä sanoisit semmoselle kaverille, joka ei ole ikään jalkapalloa pelannut, että mitä se niin kuin antaa lapselle ja nuorelle jalkapalloa? No se on monipuolisesti hyvä harrastus. Tietysti joukkuepelissä aina hyvä, että oppii ottamaan toisia huomioon ja liikuntaharrastus. En minä tiedä, tulkaa kokeilemaan.